Se olisi kuulkaa 23.12. ja sehän tarkoittaa sitä, että huomenna on jouluaatto. Tänä jouluna meidän perheessä on tosi erilainen joulu. Äiti ja iskä ei ole enää yhdessä ja meidän vanhempien iso kivitalo tuolla Espoon maalaisseudulla on nyt sitten vähän semmoinen ehkä haikea paikka. Se on nyt sitten mun vuoro ottaa emännän roolia järjestää meidän perheessä joulu täällä. Mun ja Markon ja Safinan kotona Espoossa. Meillähän sattui perheessä tosi tämmönen iso vakava sairastuminen. Nimittäin mun 23-vuotias veli joutui tosi niin kun, vakavasta syystä sairaalaan tuossa. Ja joulukuun alussa ja on ollut siellä. Ja kyse on tosiaan tosi vakavasta ja isosta sairaudesta. Ja semmosesta, että siinä olisi niin kun, käytännössä henki lähtenyt, jos ei olisi joutunut sinne sairaalaan. Ja hänellä on nyt yksi tosi iso leikkaus takana. Mutta tämä leikkaus tosiaan toi meille tänä vuonna joulu meidän perheeseen. Että ilman sitä leikkausta niin ei olisi mun veli pärjännyt ilman laitteita. Ja omalla tavallaan ei pärjää kyllä vieläkään, mutta tämä mahdollistaa niin kuin tosi paljon hänelle. Ja ei ole tietenkään jouluna täällä meidän kanssa. Että me nyt sitten vietetään vähän eri kokoonpano oli joulua ja totta kai käydään moikkaamassa veljää, mutta tietysti on haikea mieli siitä, että on tämmöinen tilanne perheessä. Pääasiat, niin kuin asiat järjestyy ja veli on täällä. Se on tärkeintä. Nyt on siitä ostettu lahjat myöskin Amandalle ja Tiialle. Mä hemmottelen niitä tommosella tyttöjen illalla, että käydään vähän syömässä hyvin ja juomassa kumppaa, koska tässä ei kulkaa enää kauan, kun mun vauva syntyy ja sitten mä pystyn pitämään vähän tyttöjen kanssa hauskaa. Ostin myöskin sieltä lahjakortin mulle ja Markolle. Mutta kai kun tää raskaus vähän rassaa ja mä oon tosi väsynyt ja kiukkunen ja varmaan ihan vitun ärsyttävä avovaimo, niin ajattelin siitä, että nyt sitten kun vauva on sen ikäinen, että se ehkä nyt yhden yön voisi pärjätä jonkun ihanan kummitärin tai mummin hoivissa, niin me mennään myöskin Markon kanssa jättää sellaiset luksustreffit. Hyvää joulua. Se olisi nyt kuulkaa sit jouluaatto ja mun turilla tietysti mä oon vähän flunssassa, mut se ei haittaa mitään. Muuta kuin se, että mua harmittaa tosi paljon, että mä en pääse kattoo mun veljeä tonne Meilahden sairaalaan, koska sinne ei tietenkään saa mennä, jos on yhtään kipeä, niin se jää nyt sit välistä. Mut täällä on pakkaushommat kesken. Se onkin aina kiva, kun jättää kaiken tälleen viime tippaa. Mun piti tehdä tää yöllä, mutta en sit jaksanut, niin vähän olisi prokkista. Mikä päivä tänään on? Joulupäivä. Tuleeko tänään joulupukki? Tulee. Onko Safina ollut kiltti? Joo. Niinkö? Onko äiti ollut kiltti? Joo. Saatko äiti lahjoja? Joo. Mitäs sä meinaat Safina esiintyä joulupukille? Kakia, laskia ja nafloja. Eikö sulla oli tonttutanssi? Näytäs. Silloinkö se menee? Ja. Minkäs laulun sä laulat? Pippo rannaavilla ääli täällä, hiiä hiiä. Se olisi sitten vuorossa elämäni ensimmäinen riisipuuro. Saas nähdä, mitä tästä tulee. Mut suht simppeliä touhua tän pitäis kyllä olla. Jos sen polta pohjaa. Apua. Anna kiehua pari minuuttia, kun se vesi on imeytynyt riisiin. Ja litra maitoa. Alright. Nyt pitää soittaa äitille. Elämäni ensimmäinen riisipuuro. Asteikolla 1-10. Jee! No niin, maista. Safina. Mä onnistuin. Huhhuh, aikamoinen homma, mutta kattokaas. Siellä alkaa olla ruokaa pöydässä, mut pari semmoista oleellista pikkujuttua puuttuu, kuten kaksi tuolia. Ja meidän vieraat.
Mutta ei se mitään, koska me ei olla yhtään aikataulussa. Mutta on tuo aikamoista hommaa järkkäällä joulua. Tuu Savina kattoo. Hyvää iltaa. Oho. Jaha, täällä onpas täällä kiva näkö. Onko se vaan lapsia vai eläimiä? No ne ovat lapsenmielisiä eläimiä. Aha, saako pukki tulla sisälle? Saako Savina tulla? Saako? No, kiitos, kiitos. Kyllä pukilla on ollut. Terve, terve. Onpa mukava tulla. Tällainen vastaanottokomitea. Hyvää iltaa kaikille. Ei oo totta. Onko? Oi ei, kuinka hieno lohja. Oi, miten hienosti paketoitu. Onko täti, mun täytyy ottaa tästä kuva? Osaa sanoa, että se on äidille. Mistäköhän se tunnisti? En tiedä. Nyt on kyllä hieno lahja. Otetaan. Nyt on niinku valokuvan paikka. On hieno paketta. Ai vitsi. Tuo Suvi kuvaa aina ne. Pitäähän sitä nyt ottaa, kun on noin hieno paketti. Joo, ai että. Mua kiukuttaa nyt niinku ihan toden teolla. Kun meillä on ollut tosiaan siis tää tämmönen jaettu huoltajuus, mitä mennään kohta taas niinku vähän käräjäoikeuteen täsmentää, kun tuntuu, että tää mun rakas eksäni, niin hänellä on niinku ihan omat säännöt ja näkemykset näistä asioista, mutta se siitä. Mutta hän vaan niinku ilmoitti mulle eilen, että joo, hän tulee, tai itse asiassa ei edes hän, vaan hänen äiti tulee hakea Safinan joulunviettoon. Ja kun ei se nyt mene ihan silleen, että musta on ihan artoa, että meillä on 4-vuotias tyttö. Ja lapsen isä ei pysty kommunikoimaan mun kanssa mistään, niin hän laittaa aina äitinsä asialle. Savina, mitä te teette? Me ollaan leijonaa. Näytä äidille leijonan ilme. Leijonaa metsästän. Sulle leijonaa metsästän. Tosiaan Savina lähti nyt sitten. Tein poikkeuksen siinä mielessä, että oli mun vuoro viettää Safinan kanssa jouluun, mutta ajattelin sitten, että onhan se niinku kiva, että se saa olla myös iskän kanssa ja sen puolen perheen tai suvun ja näin, mutta hyvälle ajatuksen tasolle sitten vaan jäi kohtaaminen Tepon kanssa. Kampissa meni kyllä siis todella päin helvettiä. Hän sitten päätti käydä muhun käsiksi kiinni. Ja siinä sitten Savinan kuule riehuja raivos ja huusi ja lateli tappouhkauksia Markolle ja ihan, siis ihan käsittämätöntä. Mutta siis se, mistä niinku mulla on paska fiilis, on se, että se teki sen Safinan edessä. Tosi nihkeetä, niin on vähän joulufiilis kärsi siitä. Kyllä mä tiedän, että silloin siellä tosi hyvä olla jo. Siellä pidetään siitä hyvää huolta, mutta ei lapsen kuuluisi nähdä tollaista. Ja muutenkin niin kyllä mun mielestä vanhempien pitäisi pystyä pikkusen paremmin niin kuin hoitaa asiat keskenään, mutta ei näköjään nyt sitten. Ja näköjään sitten tässä tapauksessa. No, mutta tämähän ei mitenkään uutta. Tämä tilannehan on kestänyt niin kuin yli 2 vuotta ja tällaista, mutta kyllä niin kuin Safinakin kasvaa ja alkaa ymmärtää näitä juttuja, niin mä oon vähän huolissani. Mutta joo, mutta et silleen. Nythän täällä on muuten sitten tyhjä talo. Mä oon täällä ihan yksi. No, sulla on siellä. Missä meidän diva on? Se on tuolla. Vieläkin ihan järkyttävä flunssa, mutta uudet kynnet on pakko saada silti, kaikesta huolimatta. Voittaa tänään! Yes! Toi on niin naurettava juttu kyllä, että huhhuh. Mut ei se mitään, se ei mun äitiyslomaa pilaa. Siis tää on ollut kyllä sellainen saakeli vuosi, ennen kaikkea loppuvuosi. Et kyllä varmaan niinku heikkohermonen olisi jonkun lääkityksen käynyt hakemaan.